Nyt se kuva. Hieno läpi. Täälläkin tää tuttuu. Wow. Tämä mönkijä on hieno. Joo, sitten pitää aina varoa tätä tietä, kun sieltä saattaa yhtäkkiä joku aika kovaa ajaa. Niin. Me kun katsotaan, että tietty hinta. Ja katsotaan, jos täältä löytyy jostain aita. Ne menee nyt tonne lähtöpaikoille. Mennäänkö katsoa lähempää? Jää kameran. Selvä. Teillä on sulle kamera. Muista laittaa ranteeseen. Joo, tässä on ihan turvallista. Vahinko siinä. Joo, näköjään. En tiedä, vähän erikoinen, jos ottaa uuden lähdön. Ei kukaan loukkinut itteensä vissiin. Ei onneksi kukaan loukkinut itteensä.